Arvoisat kuulijat, hyvät naiset ja herrat, kiitos tästä kutsusta ja tilaisuudesta tulla teille puhumaan. Tosin tässä vaiheessa täytyy sanoa, että aihe olisi ehkä voinut olla joku toinen, koska yleensä jos sanoo sanan sote, niin tuntuu, että sen jälkeen ei ole oikeastaan mitään muuta kuin hävittävää. Mutta tietysti mukava, että näin moni meistä vielä on tähän aiheeseen paneutunut ja haluaa sitä käsitellä ja miettiä, mitä sen asian eteen voisi tulla. Ja otsikkoni on sama kuin tämä päivien teema, eli ihminen ensin, tavoitteena toimivat ja kestävät sosiaali- ja terveyspalvelut. Ja yleensä kun puhutaan toimivista ja kestävistä sosiaali- ja terveyspalveluista, niin huomio kiinnittyy vanhuksiin. Mutta ajattelin tällä kertaa aloittaakin lapsista. Ja tässä te näette kolme kuvaa, jotka on valokuvauskilpailusta. Suomessa on 10 vuotta toiminut erityislasten vertaistukiyhdistys Leijonaemot ry. Ja 10-vuotisjuhlan kunniaksi Leijonaemot järjesti valokuvauskilpailun, jonka aiheena oli erityislapsen arki iloinen ja huolinen vanhemman näkökulmasta. Ja tässä kilpailussa voittajaksi valittiin Marketta Valkeajärven kuva Happiviiksi hassuttelu. Ja toinen sija meni Heidi Tujusen kuvalle Luottamusta, joka on tuossa keskellä. Ja kolmas sija meni Mario Tepon kuvalle Veljekset. Ja ajattelen, että jos lähdetään katsoa sosiaali- ja terveyspalveluita näkökulmasta ihminen ensin, niin lasten näkökulma on tietysti ensisijainen. Ja siinä juuri tämä erityislasten näkökulma on hyvin tarpeellinen, koska voi hyvinkin olla, että vaikka meillä on aivan ensiluokkainen terveydenhoito, ehkä paras maailmassa liittyen lastensairauksiin, niin osa näistä lapsista tarvitsee säännöllisesti terveyspalveluita ja sosiaalipalveluita koko elinikänsä ajan. Ja kestävyyden näkökulma on juuri se, että millä tavalla tulevaisuudessa voidaan taata, että esimerkiksi nämä kaksi veljestä, niin millä tavalla heidän mahdollisuutensa elämässä on tasa-arvoisia. Millä tavalla vanhemmat voivat vakuuttua siitä, että yhteiskunnan rahat riittää siihen, että näistä veljeksistä molemmat saa ne palvelut ja sosiaali- ja terveyspalvelut, joita he tarvitsevat. Ja tämä on mun mielestä se näkökulma, jonka haluan teille tuoda tässä esityksessä ja josta haluan lähteä nyt tarkastelemaan näitä rakenteellisia isompia kysymyksiä. Ja tässä esityksessä niin tarjoan yhden reitin siihen, että miten me voitaisiin uudistaa sosiaali- ja terveyspalveluita siten, että myös tämän Mario Tepon pojat, noin kaksi veljestä, voisi tulevaisuudessa saada toimivia ja kestäviä sosiaali- ja terveyspalveluita. Sosiaali- ja terveyspalveluissa keskeinen sana on ollut integraatio, sosiaalipalvelut ja terveyspalvelut yhdessä ja myös se, että katsotaan otetaan jonkinnäköinen elinkaarinäkökulma ja tässä on ehkä vähän ironinenkin käsitys siitä, että historiallinen käsitys, että vaivaistaloissa, jotta integraatio oli toteutettu, siellä oli sosiaali- ja terveyspalveluita samoissa vaivaistaloissa ja siellä oli myös lapsia ja vanhuksia samassa. Tässä vaiheessa seurakunnilla oli aika keskeinen osa sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestämisessä ja tuottamisessa ja myöhemmin sitten kunnat otti tämän vahvan roolin ja voidaan sanoa, että hyvinvointivaltio on vähän väärä nimi sille kehitykselle, jota meillä tapahtui. Se on ollut enemmänkin hyvinvointikunta, jos katsotaan meidän sosiaali- ja terveyspalveluiden kehitystä. Eli nimenomaan kunnat on ollut se keskeinen toimija ja sinne on rakennettu iso valta ja iso vastuu. No, tilanne sitten tavallaan on muuttunut ja se muutos on ollut näköpiirissä jo aika pitkän aikaa. Ja jos sitä muutosta ja sen muutoksen tarvetta haluaa esittää yhdellä kuvalla, niin mielestäni se on tämä kuva, joka kertoo meidän ikäpyramidista, jossa on nyt, tässä on katsottu vuoden 2010 lopussa väestön ikä
vuosittain sukupuolen mukaan. Ja me huomataan, että täällä suuret ikäluokat on täällä ollut vuonna 2010 lopussa, niin täällä näissä ikävuosissa normaali ikäpyramidihan laskisi täältä aika tasaisesti, mutta tässä on tämä tietynlainen pullistuma, joka yksinkertaisesti tarkoittaa sitä, että meillä on maksajia vähemmän ja palvelun tarvitsijoita enemmän. Ja kysymys on siitä, että millä tavalla tästä yhtälöstä selviytää. Ja isoimmat haasteethan on vasta tulevaisuudessa edessä, koska me tiedetään, että silloin kun suuret ikäluokat siirtyy tähän myöhäisen vanhuuden vuosiin, eli tuonne 75-85 vuosiin, niin silloin sosiaali- ja terveyspalveluiden kustannukset lisääntyy erittäin paljon. Ja erityisesti myös tässä tapauksessa silloin, kun puhutaan näistä myöhäisimmistä vanhuusvuosista, niin sosiaalipalveluiden merkitys, sosiaalipalveluiden kustannusten merkitys on todella iso. Ja yksi ajatus tosiaan on ollut se, että millä tavoin me sitten voitaisiin saada parempia palveluita vähemmällä rahalla. Ja tämä iso innovaatio on ollut tämä integraatio. Integraatio horisontaalisesti, eli että järjestetään sosiaali- ja terveyspalveluita yhdessä, ja se, että meillä on tämä vertikaali integraatio, eli perustason ja erityistason palvelut yhdessä. Ja tämä jälkimmäinen on oikeastaan malli, jota on jo monessa paikassa kokeiltu, ja ulkomaillakin, mutta tämä horisontaali integraatio, sosiaali- ja terveyspalveluiden yhdistäminen on kansainvälisestikin, siis ei ainoastaan pohjoismaisesti, vaan myös laajemmin kansainvälisesti ainutlaatuinen yritys parantaa tilannetta. Silloin kun puhutaan integraatiosta, niin iso kysymys on tietysti se, että missä sitä tarvitaan ja missä sen suurimmat hyödyt olisi saavutettavissa. Ja vähän aikaa sitten Lääkärilehdessä julkaistiin tämmöinen tutkimus, jossa oli selvitetty asukaskohtaisia sosiaali- ja terveydenhuollon kustannuksia, eli sosiaali- ja terveydenhuollon kustannuksia yhdessä. Eli tässä vaaka-akselilla on ikään kuin tuolla Orikon kohdalla, nollakohdalla ne henkilöt, ne oululaiset, jotka on käyttänyt kaikkein eniten sosiaali- ja terveyspalveluita, ja sitten täällä lähestytään tätä 100%, niin ne, jotka on käyttänyt kaikkein vähiten. Ja tästä havaitaan, että pieni osa väestöstä käyttää ison osan kustannuksista, 5% väestöstä, noin 70% kustannuksista, 10% väestöstä, 81% kustannuksista. Ja tässä on tietysti syytä huomata, että tämä tarkastelu on tehty vain yhden vuoden aikana. Tämä kuva olisi ehkä toisenlainen, jos me tarkasteltaisiin vaikka 2 tai 3 vuoden perspektiivistä. Mutta yhtä kaikki niin voi katsoa, että integraatiolla ne suurimmat hyödyt on saavutettavissa siellä, missä palveluita käytetään eniten. Jossa tavallaan tulee se kysymys, että no entä sitten, eikö se ole juuri palvelujärjestelmän tarkoitus, että ne ihmiset, joilla on palvelutarpeita, niin niille sitten myös järjestää palveluita ja sehän maksaa. Eihän siinä mitään ihmeellistä ole. Mutta toisaalta voi kysyä, että onko ne palvelut integroitu toimivalla tavalla. Pystytäänkö sillä ratkaisemaan tämmöisiä ilkeitä ongelmia tämän integraation avulla. Esimerkiksi tämmöistä pyöröovi-ilmiötä, eli että ihminen tulee väärään palveluun ja palvelun käyttö on runsasta sen takia, että ei saada oikeita palvelua tai ei saada palvelua ajoissa tai ei ole sellaista palvelua, jossa ihmisen kaikki tarpeet ja tilanteet otettaisiin samanaikaisesti tarkastelun kohteeksi. Ja voidaanko sieltä sitten saavuttaa tällaista tilannetta, missä voitaisiin jopa pienemmillä kustannuksilla saada parempaa palvelua. No sitten haluaisin tässä yhteydessä viitata Samuli Paroseen, joka vuonna 1974 julkaisi postyymisti aforismikokoelman, jota pidetään edelleen yhtenä Suomen parhaista aforismikokoelmista. Ja hänen ehkä tunnetuin aforisminsa on tämä, että pohdittuani asiaa, tai koko asia, tarkka sitaatti kuuluu näin, että koko elämäni asiaa pohdittuani olen tullut siihen tulokseen, että maailma on sana. Ja pohdittuani asiaa nyt 4 vuoden ajan sote-valmisteluryhmissä olen tullut siihen tulokseen, että sote on vakuutus.
Ja olen sitä mieltä, että vakuutus on semmoinen käsite tai ajatus, jonka kautta tämä sote, monimutkainen sote-kysymys pystyy avaamaan. Ja voi ajatella, että sotessa ei oikeastaan mistään muusta kysymys kuin siitä, että meillä on yksi hyvä vakuuttaja, joka perii kohtuullisia maksuja ja hoitaa vahingot asiallisesti. Ja se, että minkä takia kunta epäonnistuu sote-vakuuttajana, niin sehän aika paljon johtuu siitä, että siellä on yksinkertaisesti liian vähän asiakkaita tällä yhdellä vakuutusyhtiöllä, jos kunta on se vakuutusyhtiö. Ja vahinkojen korjauskin tulee aika kalliiksi, koska sitä tarkastellaan vain pienestä mittakaavassa. Ja samoin tämmöiset suojeluohjeet ja neuvonta ei aina pelaa. Vakuutuksessahan on tärkeää myös se, että noudatetaan niitä suojeluohjeita, että on olemassa suojeluohjeita ja niitä noudatetaan. Asunnoissa on turvalukot, on palohälyttimiä, pidetään huolta siitä, että hanat ei jää auki silloin, kun lähdetään matkalle ja niin päin pois. Ja myös se, että kokonaisuutta on vaikea hallita. Se, miten vakuuttaja voisi onnistua, on se, että meillä on tämä riittävä määrä näitä vakuutettuja, jolloin riski tasaantuu vakuutettujen keskuudessa. Usein käytetty esimerkki on se, että jos on pienessä kunnassa esimerkiksi syntyy yksi vakavasti vammainen lapsi tai tulee joku iso yhden perheen huostaanottokeissi tai ihminen sairastuu leukemiaan johonkin muuhun kalliiseen sairauteen, niin se keikauttaa kunnan taloutta ja sitä on vaikea suunnitella. Eli tarvitaan riittävä määrä vakuutettuja tähän vakuutusyhtiöön. Ja sitten on myös tärkeää, että pystytään korjaamaan nämä vahingot edullisesti. Ja että meillä on riittävät suojeluohjeet, joita noudatetaan. Suojeluohjeet tarkoittaa samaa asiaa kuin ennaltaehkäisy. Se on vain toisella tavalla ilmaistu. No, se mitä tässä lähdettiin sitten tekemään silloin, kun tämä sote-uudistus liikahti eteenpäin, niin siinä saavutettiin tämmöinen malli, joka kaatui sitten näihin perustuslakiongelmiin, mutta tässä mallissa, tässä sote-alue- ja tuotantoalue-mallissa, tämä nyt on varhainen versio, jossa täällä on mukana kuntayhtymiä ja kuntia, nehän mä kunnatkin poistuttaisi jossakin vaiheessa, niin oli kuitenkin se hyvä, että tässä oli tämä tilaaja ja tuottaja erotettu ja sitten tässä loppumetreillä pyrittiin myös sitten sellaista mallia viemään eteenpäin, jossa nämä sote-alueet oli otettu pois. Mut joka tapauksessa niin tämmöisessä oli se malli nyt se, missä näitä sote-alueita on 5 tai joka jo perustuisi maakuntiin. Me ei nyt tällä hetkellä tiedetä. Saattaa olla, että meillä on muutamia poliitikkoja, jotka tietää, mikä malli meillä on tulossa. Mutta joka tapauksessa siinä on se hyvä, että se on riittävän suuri vakuutusyhtiö. Siinä voidaan hallita näitä riskejä. Toinen kysymys on sitten se, että voidaanko näitä vahinkoja korjata aikaisempaa edullisemmin. Ja siinä mielestäni on 2 ongelmaa, joita toista kutsun päällekkäisvakuuttamiseksi ja toista kutsun sirpalevakuuttamiseksi. Ja päällekkäisvakuuttamisella tarkoitan sitä, että meillä on sama riskiä kohden monta eri vakuutusta. Meillä on esimerkiksi puhutaan avoterveydenhuollosta, niin sama henkilö voi ehkä mennä työterveyshuollon kautta lääkäriin, voi mennä yksityislääkäriin ja saada sieltä sen Kela-korvauksen. Ehkä hän on myös opiskelija ja voi käyttää YTHS, tai sitten hänellä voi olla joku yksityinen vakuutus, jota hän voi käyttää. Tietysti vakuuttajat säästää tietyllä tavalla rahaa, koska sen korvauksen voi hakea vain yhdestä järjestelmästä, mutta se järjestelmä sitten, tai yhdestä vakuutuksesta, mutta koko järjestelmä vääristyy. Yleensä korvaus on haetaan siitä vakuutuksesta tai siitä vakuutusyhtiöstä, jossa on parhaat edut, ja silloin se huonompi vakuutus näivettyy. Yhtenä esimerkkinä voi käyttää sitä, että esimerkiksi terveyskeskuksissa tai julkisen terveydenhuollon kautta on erittäin vaikea saada silmälääkäreitä tai gynekologeja. Ja samoin hämärtyy se, että mikä on tämmöinen terveyshyöty tai hyvinvointihyöty näissä palveluissa. Tätä tilannetta havainnollistaa aika hyvin Timo Hujasen ja Henna-Mari Mikkolan Kelan tutkimusblogissa julkaisema kuvio, jossa on edelleen Oulusta kerätty tietoja siitä, että miten oululaiset on käyttänyt avoterveydenhuollon palveluita ikäryhmän mukaan. Tässä ei ole mukana suun terveydenhuoltoa.
Mutta tästä me nähdään, että tämä on todella päällekkäistä. Täällä, tämä on Oulun kaupungin rahoittama osuus. Tässä on sitten yksityiset palvelut. Täältä näkyy lasten sairauskuluvakuutukset täällä näin. Ja tässä näkyy YTHS tässä vaiheessa, kun ollaan 20-25. Ja tässä näkyy sitten työterveyshuolto. Ja tämä työterveyshuolto on tosi, tosi iso. Ja tämä eräällä tavalla myös kertoo semmoista laajemmasta tietynlaista luokkajaosta, joka on suomalaisyhteiskunnassa. Eli meillä on tässä ne, jotka käyttää tätä työterveyshuoltoa ja sitten ne, jotka käyttää Oulun kaupungin palveluita, todennäköisesti henkilöitä, jotka on työmarkkinoiden ulkopuolella tai työttöminä. Vähän samantyyppinen jaotteluhan meillä on esimerkiksi asumisen tuissa. Meillä on ne, jotka saa tukea omistusasumiseen ja sitten niitä, jotka saa tukea vuokra-asumiseen ja niitä, jotka saa, tai siis työttömyydessä on myös samantyyppinen työttömän perusturva ja ansioturva. No toinen pulma sitten tähän vakuutukseen liittyen on tietynlainen sirpalevakuuttaminen. Että riskejä ei vakuuteta kokonaisuutena, vaan ne on eräällä tavalla niin kuin pilkottu. Et jos mä käytän esimerkkinä vaikka autovakuutusta, niin se olisi vähän niin kuin semmoinen juttu, että me on erikseen vakuutusvaraosille, sijaisautolle ja henkilövahingoille. Et meillä on monia tämmöisiä sirpaleisia vakuutuksia. Ja tässä sote-vakuutuksessa meillä on erikseen vakuutettu sosiaali- ja terveyspalvelut. Sitten meillä on eri tavalla vakuutettu erikoissairaanhoito, perusterveydenhuolto, työtulovakuutus, lääkkeet, matkat, kuntoutus, joka johtaa osaoptimointiin ja nämä kokonaiskustannukset hämärtyy, palveluintegraatio on vaikea ja nämä tietojärjestelmät on hankalia. Se kuva, minkä tässä yhteydessä näytän, on tämmöinen, joka on teille saattaa olla hyvinkin tuttu, koska tämä on THL-raportista viime vuodelta, sosiaali- ja terveydenhuollon keskeiset rahavirrat. Olennaisempaa on se, että tämä oli tässä monikanavarahoituksen purkamisen vaihtoehtoja koskevassa selvityksessä. Ja siinä havainnollistaa sitä, että miten monimutkainen tämä meidän järjestelmä on. Ja on vaikea katsoa, että kenellä on sitten se kokonaisvastuu. Ja näin ollen olisi olennaista tässä tiellä kohti tällaista toimivaa ja kestävää sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmää uudistaa tätä rahoitusjärjestelmää, luovuttaa päällekkäisen sirpaleen vakuuttamisesta. Ja se, miten se voi toteutua, se voi tapahtua tämän maakuntamallin kautta. Samassa yhteydessä on sitten monia muitakin asioita uudistettava, muun muassa verotusta, myös vaaleja ja valtionosuuksia ja Kelan toimintaa. Olen myös sitä mieltä, että samassa yhteydessä olisi tarpeellista tarkastella valinnanvapautta, koska tällä hetkellä meillä on valinnanvapaus tämän päällekkäisvakuuttamisen kautta. Ja meillä on tärkeää, että ihmiset, jotka on tottunut valitsemaan, niin heillä olisi tämä mahdollisuus tulevaisuudessakin, mutta siten, että he voisivat saada jonkinnäköistä korvausta niin omille verorahoilleen. Eli että se valinta ei tapahtuisi niin, että ikään kuin meidän järjestelmä eriytyy kokonaan yksi niin kuin omilla rahoilla maksatuksia ja sitten verorahoitukseksi. Ja myös tämän rahoituksen kestävyyden kannalta olisi tärkeää myös se, että meillä olisi tämmöinen julkinen hoito- ja hoivalupaus täsmennetty, koska silloin meillä olisi mahdollisuus käyttää yksityisiä hoivavakuutuksia. Isot kustannukset, niin kuin tuossa aikaisemmin näkyi, niin ne tulee tässä laitoshoidon kustannuksista, ja sinne siellä olisi mahdollista näillä yksityisillä hoivavakuutuksilla saada huomattaviakin säästöjä aikaiseksi. Se mun visio tästä kestävästä ja toimivasta sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmästä on semmoinen järjestelmä, jossa me kaikki ollaan samassa järjestelmässä, eikä niin, että meillä on näitä erilaisia järjestelmiä riippuen ihmisten erilaisista työmarkkina-asemista ja erilaisista asuinpaikoistakin. Ja tässä suhteessa me suomalaisethan ollaan vähän kummallisuus Pohjoismaissa ja laajemminkin Euroopassa, että esimerkiksi terveydenhuollossa meillä on näin sirpaloitunut järjestelmä. Ja kuitenkin olisi muussa hyvinvointivaltion kehittämisessä me ollaan uskottu vahvasti tämmöiseen universaaliin hyvinvointivaltioon, että kaikki maksaa ja kaikki saa ja kaikki on vakuutettu saman vakuutuksen kautta. Ja mielestäni tämä on se kaikkein
keskeisin kysymys, että onko meillä olemassa tämmöinen universaali sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmä tulevaisuudessa vai ei. Ja tämän sote-uudistuksen todellinen koetenkivi on tämä universalismin toteuttaminen, joka edellyttää ei ainoastaan tätä näiden rakenteiden uudistamista, vaan myös rahoituksen uudistamista ja tämän palvelulupauksen täsmentämistä. Ja näillä eväillä mä uskon, että meidän on mahdollista saada tämä valmis sote aikaiseksi ja uskon myös, että myös näin leijonaemot voivat luottaa siihen, että heidän lapsensa saavat tulevaisuudessa kestäviä ja toimivia sosiaali- ja terveyspalveluita. Kiitos.